Morjens, palataan asiaan. Oli mehän vittumainen männän sofka. Tää on nyt laitettu alaväen tiiviste. Siin vittu sen öljytty männän renkaat. Sitten jos tän sylinterin saisi nyt menemään paikalleen. Mä äsken jo yritin, niin vähän vaan vittu perikkeelle. Mä oon ennenkin mennyt näin sieltä kuva. Nyt kun tellään. Ekarikas kyllä meni. Tosaksilla se on hirveä rako. Niskuset nykyttämällä. Tai tuolta painamalla. Nyt ollaan muuten koko lailla lähellä. Tänne päin alatiivisteeseen laitoin silikoni, tai tosiaan tiivistekittiä. Ei ole välttämätöntä mihinkään tiivisteeseen laittaa mitään. Nyt laitoin vaan varmuuden vuoksi, kun sattuu olemaan. No voi voi. Voisin nähdä ketju pieni. Tule nyt sieltä pois, ettei saada. Mitäs tää nyt on näin? Mulla on ollut yleensä tässä sellainen koukka, rautalankakoukka tai magneetti tai joku. Nyt tätä vittuilee. Tänään kyllä kaikki menee vähän helvettiä. Vaikka menee persettä paitsi mun. Noin se napsahti pohjaan. Jos näen oikein, miten korkeat tämän periaatteessa tuleekaan. Hienosti jää vielä varaa. Nonnii, siihen tuli jotain. Seuraavaksi mun täytyy heti laittaa se kansi kiinni, ennen kuin tuo noin puristuu. Täytyy lähteä etsimään niitä sopivia muttereita. Katsellaan, moro.